kohti maalia ja siitä tulee paikka Lahtiselle. Pienestä kulmasta laukaus ja Severi Lahtinen siirtää pelikaasin 1-0 johtoon. 2 minuuttia ja sekunti. Ketju, joka oli eilen hyvä, aloittaa tänäänkin vahvasti ja eilisen tehomies Severi Lahtinen siirtää lukemat 1-0. Varmasti koko ketjulle pisteitä tulee. Tästä tulee Mankisen syöttöyritys ja hyvin pelaa Mankinen tilanteen loppuun asti ja siitä löytyy Patjan ja Kilven välistä väylä, josta Lahtinen laittaa kiekon sisään. Aaltonen viereen Kousalle, Kousan laukaus ja lukemat 2-0. Tyrväinen ja Aaltonen rakentavat tilanteen Mikko Kousalle ja pelikaas johtaa 2-0. Niiden viidessä viime ottelussa nyt tehot 3+4 30-vuotiaalle puolustajalle, joka pelaa isoja minuutteja illasta toiseen. Tarkka matala laukaus, se menee kilpikäden puolelta sisään. Aaltoselle ja Tyrväiselle syöttöpisteet. Tässä puhutaan, Aaltonen saa kiekon, Kousa on mukana. Aaltonen ratkaisee itse ja lukemat ovat 3-0. Juha-Matti Aaltoselle toinen tehopiste tähän iltaan ja pelikaas tulee vyöryn lailla ensimmäisen kympin. 9.20 pelattu. Aaltonen huudattaa lahtelaispaneja ja siirtää joukkueensa 3 maalin karkumatkalle kauden 3. osumalla. Juana Aho näyttäisi tulevana Jukurien maalille tässä vaiheessa, joten Sami Rajaniemen ilta loppuu ajassa 9.20, kun 3. maali menee selän taakse. Tässä ei onnistu vielä purkamaan, Jukurit pitää kiekon alueella ja 50 sekuntia ylivoima-aikaa. Kokkonen, Tanus. Tanus lataa itse ja lataa kavennusosuman. 4. maali Kristian Tanukselle tällä kaudella. 4. Jukuri paidassa ja lukemat ovat 1-3. Siitä lähtee napakka ranne ja maalin edustalla on maski kunnossa. Melkoinen ilotulitus tähän ensimmäiseen reiluun 13 minuuttiin. 4 maalia nähty ja tässä tulee kotijoukkueen ensimmäinen. Asplund edelleen kiekon kanssa ja Asplund harhauttelee, tekee itselleen tilaa. Nyt löytyy paikka ja siitä tällä kainulainen lukemat 2-3. Tästä kainulainen hiukan kohti viivaa suoraan syötöstä laukaus ja lukemat 2-3. Turo Asplundille 23. syöttöpiste ja mies on nyt Jukurien tehokkain pelaaja 32 pisteellä. Mutta Lahtinen pelaa erinomaisesti loppuun asti, ei saa kuitenkaan kiekkoa pois omistaan. Nyt on Kristian Tanuksella paikka, Tanus Kokkoselle. Kokkonen lataa ja Mikko Kokkonen tasoittaa otteluun 3-3. Tanus Kokkoselle, Kokkonen ottaa tyhjät pois ja tarkka laukaus lukemat tasoihin. Severi Lahtinen seurasi erinomaisesti tuo Kristian Tanuksen liikkeen, mutta me ei sitten saanut loppujen lopuksi tilannetta katki. Ja hyvää maskia tekee myös Kalliola, Flink. Ratkaiseeko hän tämän ottelun vai lähdetäänkö jatko pareille? Flink harauttaa kämmeneltä ja ujuttaa kiekon sisään. Tästä Markku Flinkin harhautus ja tyylikkäästi.